Puhutaan hetki putoamistapaturmista. Suomessa sattuu vuosittain yli 3000 putoamiseksi luokiteltua työtapaturmaa. Janne, haluatko kertoa vähän niistä, että minkä tyyppisiä ne yleensä on? Kiitos. No, yleisimpiä on alarajojen vammat. Nilkan, polven ja lonkan alueen vammat, mutta siellä on myöskin käden alueen loukkaantumisia ja ranteen, kyynärpään, olkapään. Sitten on myös selkävammoja ja päävammojakin jonkun verran. Yleisimmät vammat on sijoiltaanmenoja, nyrjähdyksiä ja venähdyksiä, mutta sitten siellä näkyy myöskin tärähdyksiä ja sisäisiä vammoja jonkun verran, haavoja ja pinnallisia vammoja ja sitten noin 10% luunmurtumia. Yleensä ei pudota kovin korkealta, että joltain jakkaralta, tuolilta, askelmalta, portaissa tai tikkaissa. Joo, ja kun miettii putoamistapaturmia, niin melkein tulee heti kun mieleen raksa ja just ne korkeat paikat. Mutta kerrotko vielä, että millä aloilla, missä ammateissa näitä putoamisia tapahtuu? Joo, jos suhteutetaan se tehdyn työn määrä, eli puhutaan työpaikkatapaturmien taajuudesta, niin kärkeen tulee rakentaminen ja erityisesti talon rakentaminen. Mutta myös muilla aloilla, kuljetuksen ja varastoinnin toimialalla, taiteen viihteen ja virkistyksen toimialalla ja hallinto- ja tukipalvelutoiminnassa, johon tilastoituu myös vuokratyö. Joo, ja ilmeisesti myös hoitoalalla sattuu jonkun verran. Kyllä, ja se onkin aika yllättävää, mutta toisaalta se suuri määrä selittyy myös suurella tehdyn työn määrällä. Hoitotöitä tehdään niin paljon. Ja jos haluaisit nostaa tästä jotain turvallisuusjuttua esiin vielä lopuksi, niin mitä se olisi? Kyllä se on ennakointi ehdottomasti. Kyllä osana ammattitaitoa pitää tunnistaa se putoamisvaara jo ennen kuin mennään korkealle tai kiivetään ylipäätään mihinkään. Kiitos.